Espanja ainakaan tuu vetäytymään Suomen vastaan, sen tietää kaikki. Juhani Ojala, joka saa nyt vastuuta topparin paikalla, rikkoi siinä, se tulee ottelun ensimmäinen maalintekopaikka. Ja se lähti kyllä kuin varkain ja Benbasat Toulousin riveihin. Ranskan liigaa siirtynyt kärkipelaaja käyttää tilaisuuden hyväkseen. Ja se on kyllä kylmää kyytiä Välimeren rannan lämpimässä ilmassa. Niki Mäenpää koittaa luoda uskoa omiinsa. Tällaista alkua emme toivoneet, mutta aina ne toiveet eivät täyty. Mitä siinä tapahtuu? Suomen pelaajat ovat tuossa erikoistilanteessa, vapaapotkutilanteessa vielä untemailla. Israel reagoi nopeasti, Ben Basat ennen kaikkea. Hän saa pallon, tässä Ojala rike. Hän kyllä lähtee siinä hölkkäilemään suht nopeasti, mutta ei riittävän nopeasti kohti omaa maalia. Moisanderkin nukkuu ja Niki Mäenpää on vailla mahdollisuuksia. Israel toisella minuutilla 1-0 johtoon. Israel on saanut pikkasen sentään esimakuun sitä, mitä tuleman pitää. Forsell. Hyvä maali! Petteri Forsellin loistava henkilökohtainen taidon näyte. Pieni siirto sivuun ja vasemmalla palalla tolpan juureen. Eipä se maajoukkueen debyytti paljon komeampi voi olla. Siinä varmasti lähti terveiset myös Turkkiin, jossa hän on joutunut istumaan Bursasporin penkillä. Toisen epäonni on toisen onni. Katsokaa, pieni siirto ja vihainen veto seisovilta jaloilta lähes paikaltaan ja ennen kaikkea tarkka. Komea, upea, henkilökohtainen suoritus. Taas kerran rohkeasti pelaa tuossa linjan välissä. Haistaa, sieltä tulee pelaa vastaan. Nopea käännös, tarkka vasemmalla, kova laukaus. Petteri Forsellin pelirohkeus, taidot on korkeata luokkaa. Hän on päässyt optimaalisessa tilanteessa tekemään maajoukkojen debyyttiä. Sinne varmasti tulee Juhani Ojala. Jälleen nopeasti lyhyenä. Raitala nostaa maalille. Moisander haki tietään pallolle, ei päässyt ja nyt on sitten alakerrassa hieman vajaata, mutta poikittaiseksi menee tuo Esalinkin peli. Nyt siellä olisi Refaljov vasemmalla, hän saakin pallon, ehtikö Kolemainen väliin. Jeedi Refaljov harhauttaa ja tekee ottelun voittomaalin, ratkaisumaalin. Kylmä takaisku. Siinä rohkeudesta hiukan nyt sitten sakotettiin. Suomi nosti käytännössä kahta miestä vaille kaikki ylös tuon kulmapotkutilanteeseen. Ne kun Israel pääsi palloon, se käytti sen myös hyväkseen. Ja yksi 5 vaihtomiehestä Lior Refaljov hienon henkilökohtaisen suorituksen päätteeksi. Hyvä oli myös tuo syöttö ja hyvin hän pelaa siinä Kolemaisen tilanteesta ulos. Laukaus on vahva, Niki Mäenpää ei voi sille mitään ja näin käykin. Israel on viemässä kotikentällään tämän pelin. Nyt tullaan tämmöiseen jalkapallon filosofiseen kysymykseen, että kuinka rohkea voit olla, kuinka rohkea pitää olla. Mä olin just sanomassa, että mä annan pisteet Suomen rohkeudesta hakea voittomaali tämmöisessä pelissä, mitä Suomi on kuitenkin hallinnut melko suvereenisti.